Juha Paso ja Mikkelin palloilijat. Joukkuetta kohtasi tragedia viikko sitten, niin miten te olette joukkueen sisällä käsitellyt tätä kaikkea, mitä on tapahtunut? No me saatiin tietoa siitä silloin sunnuntai-iltapäivästä ja siinä nopeasti tehtiin semmoinen päätös, että maanantaina oli suunniteltu harjoitus iltapäivällä, että silloin käydään joukkueen kanssa, otetaan joukkueen yhteen ja käydään läpi. Ja ei ilmoiteta sitä ennen kellekään ja saatiin niinku valmistautua siihen kohtaamiseen pelaajien kanssa hyvin, niin hyvin kuin pystyy. Ja me käytiin pukukopissa sitä läpi joukkueen kanssa ja noin tunti siinä meni, kun me istuttiin hiljaa, surtiin, itkettiin, välillä joku puhui aina muutama sana, hieno sana Joonasta ja sitten taas oltiin hiljaa. Ja seura oli hoitanut kriisipalvelua siinä maanantai-aamuaikana sillä, että meillä oli mahdollisuus koko viikon ajan niin hyödyntää ammattilaisten apua ja itsekin sitä heti maanantaina sen harjoituskerran tai kokoontumisen jälkeen niin menin käyttämään. Ja se oli mulle ainakin hyödyllinen. Toivottavasti pelaajatkin on sitä käyttänyt. Minkälaisen aukon Joonan poissaolo on jättänyt pukukoppiin? No kyllä se aina kun pelaaja siitä poistuu ja vielä kun se poistuu tolla tapaa, niin kyllä siinä jää semmoinen iso aukko siinä mielessä, että kun sitä ei ymmärrä, että se kaveri on siitä vierestä pois. Ja selitystä siihen ei löydy, että miksi se on pois. Tiedetään vaan, että hän on pois. Iloinen kaveri, rento ja reipas oli niin kuin koko ajan. Ja ei kellään ollut niin kuin mitään huonoa sanottavaa. Joona oli niin kuin sen pari kuukautta, mitä se kerkesi olla, niin onnellinen ja iloinen tuossa meidän mukana. Ja ehkä semmoinen iloisuus jäi sitten pikkusen pois. Onko tämä tapahtunut yhtenäistänyt tämä joukkueelta tai vahvistanut? Miten sä näet, että miten se on vaikuttanut? Kyllä mä uskon, että tämmöiset shokit, mitä tuossa koettiin yhdessä, niin kyllä se pitäisi niinku vahvistaa meitä joukkueena. Ja siinä kun jokainen joutuu vähän avaamaan tunteitaan, niin se niinku tavallaan se vahvistaa varmasti niinku kaikkia ja opitaan tunteen toisiamme vielä paremmin. Miten sä lähit valmentajana käsittelet tätä joukkueelle, kun tämmöinen käsittämätön tapahtuu? Mä sanoin suoraan, että mä en ole ikinä kokenut tätä tilannetta, niin kuin en pelaajana enkä valmentajana onneksi vielä tähän päivään mennessä. Ja mulla ei ole minkäänlaisia työkaluja, että mä oon ihan samassa tilanteessa kuin teki. Mä en osaa sanoa mitään. Kiitos ja voimia. Kiitos. Samuli Hölttä, Mikkelin palloilijoiden kapteeni. Viikko sitten sunnuntain tapahtui tragedia, mikä on varmasti vaikuttanut teidän joukkueen arkeen vahvasti. Niin miten te pelaajat käsittelitte tämmöistä täysin käsittämätöntä asiaa? No, ensi alkuun se oli kaikille shokki, että se tuli vähän sillä lailla, osalle jätkistä tuli tietoisuuteen sunnuntai-iltana ja osalle sitten maanantaina viimeistään sitten reeneissä. Ja siihen sitten heti saatiin onneksi kriisipalvelua ja sitten oltiin joukkueena yhdessä kopissa. Niin just niinku, ettei sille kauheena puhuttu, mutta oltiin vaan hiljaa ja kaikki oli tietenkin shokissa. Että kyllä siinä meni siihen keskiviikkoon torstaihin asti, että kaikki oli vähän niinku shokissa. Reeneissä käytiin juomapullolla, niin sillä katseet jäätyi ja sillä, että se oli kyllä aika raskas paikka monelle, mutta ollaan nyt hyvin saatu puhuttua asiaa läpi ja ollaan saatu sitten kanssa vähän rutiineja kiinni niin tuossa arjessa reenien kautta sillä, niin se on ehkä helpottunut vähän nämä. Että no minkälaisen aukon Joonan poissaolo on jättänyt teidän pukukoppielämään? No, siinä Allu sanoi, että niitä jää ehkä kaipaa just sitä naurua. Joonalla oli niinku just tosi eläväinen nauru ja hän oli vähän semmoinen persona kopissa, että ei ehkä paljon puhunut, mutta silloin kun puhui, niin oli hauskaa juttua ja oli tosi niinku Joona oli tosi mukava tyyppi, että ei niinku, kyllähän sinne jäi semmoinen tosi mukavan tyypin niinku kokoinen aukko, ei sitä oikein voi muuten kuvaa. Onko tämä joukkue sun mielestä yhtenäisempi nyt tämmöisen tapahtuman jälkeen, miten se on vaikuttanut teidän henkeen? Me oltiin jo ihan tosi yhtenäisiä ennen tätä, ei nyt oltaisi kyllä tarvittu, eikä kukaan joukkue tarvittisi tämmöistä, että
vähän niin kuin yhtenäisyyttä tulisi lisää, että ei enemmänkin niin kuin just, että tota, ehkä jotkut äijät niin joutuu vähän käsittelemään tämmöisiä asioita ehkä ekkaa kertaa ja näin, niin ehkä niin kuin, se on niin kuin ollut monille vaikea paikka, mutta on meillä tosi yhtenäinen joukko ja se on auttanut tosi paljon tässä tilanteessa. Kiitos haastattelusta ja voimia eteenpäin. Kiitos paljon.